Indeed. Täällä on tämmönen. Tää. Auto on. Let's open this up. Olisiko täällä jotain? Ei haittaa vaikka. Ei kannata mennä tänne veteen. Ei kannata mennä veteen. Mennään pois, mennään pois, mennään pois. Mä oon zombi, sen kun äänestä. Olisiko täällä jotain? Ei tietenkään. Juonea tästä näin. Kohta pitäis tulla leveli. Miten musta tuntuu, että me joudutaan mennä tänne joskus? Sillä oli asia, mikä tää on? Sä et mukaan kuollut. Level up. Mä ajattelin, että tän vois ottaa. Mut sinänsä tääkin on ihan hyvä ja tää. Mut ehkä niinku. I'm a police officer. I've been locked in the cell for 2 days without food or water. Will you help me get out of here? No. I'm in. Guys, I've got legs. Expantakia. Joo. Onks mulla fyry? Toivotaan, että on. Ei ole. Tyypillistä. Koska toi on tullut. Helppoa kuin mikä. What do we have here? Autorifle. Otetaan. Joo. Jätetään, jos täällä olisi jotain. Ja nyt me päästään täältä. Good on you. Tavaraa mukaan. Tää jotenkin. Tää jää naamu tänne.
täällä on tehty? Tässä on tämmöinen fakta. Sen mä oon huomannut, että nauhoja tai niitä. Kun muistaa, että nyt on tullut vähän väliin, niin niitä ei oo tullut. Olisi kiva, jos semmonenkin ilmoitus. Kun nyt on kiva kuunnella. Pettimään.
care about your job, okay? What I needed. But see, engine parts, you got $300. I don't know. Helposti headshot. Ja ei kuollu. Et kyllä se tommosesta kuolee. Mennään eteenpäin. Maybe there's something in here. Stay together. I kill you faster.